Hyvää päivää jälleen kerran ihmiset bettailuvideon parista. Tällä kertaa ollaan CSGO-rollissa pelailemassa. Mulla on 30 euroa melkein rahaa. Ja jos te haluatte käydä hakemaan omat ilmaiset kolikkonne, niin tulkaa tänne ja painakaa tuota Free Coins-nappulaa tuolta ylhäältä ja kirjoittakaa koodiksi kippari. Niin saatte sillä jonkun määrän sitten kolikoita. Mä en tiedä yhtään paljon sillä saa. Saat jo omat takas, vaikka ei toi vihreä tullu. Mä kokeilen vielä kerran vihreätä ja sit lähdetään kokeilemaan noit noppia. Aika lähellä oli vihreätä. Pakko vielä yhden kerran kokeilla. Jos ei nyt tuu, niin sit me lähdetään noihin noppiin kokeilemaan ja tullaan sitten vähän ajan päästä tähän rulettiin takas. No niin, täällä sitä ollaan näiden noppien parissa nyt ja mä toivon, että me jäätäs heti voitolle näistä ensimmäisistä diceista, niin pyhyttäis sitten koko ajan nostaa enemmän ja enemmän panosta, mitä enemmän jäädään voitolle. Että pitäisi tulla 2 kertaa voitto, että mä jäisin voitolle ja lähdetään katsoa, tuleeko mitään. 1/5 vaan. Ei oo mulla tuuria nyt kyllä, me hävittiin taas ihan pikkasen. Laitetaanko pikkasen pökköä pesään, mä halusin vaan noin ensimmäiset betit kokeilla tos noin. Tää maksaa sit jo, en mä uskalla $5 bettiä vetää. Niin, jos mä nyt saan edes yhden, niin sit mä jään voitolle aina. Rollataan. Oh, 3 tuli sieltä sit nyt. Nyt olisi pitänyt olla se isompi pano, mä sanoin tos, että en mä uskalla laittaa euron jöötiin. Ja olisi tullut aika paljon enemmän profiittia, jos mä olisin laittanut sen euron. Mä jäätin tästä voitolle nytten. Pitäisikö mun kokeilla vielä yhden kerran? Tää oli aika hyvä. Aika hyvä. Se söi kaikki meidän rahat. Me ei saatu yhtään voittoa. Kokeillaan vielä. Eikä! Ei. Mulla on sellainen fiilis, että nyt tulee. Nyt tulee. Mä laitan 10 rollia per klikki ja 50 senttiä. 5 euroa menee ja mun pitää voittaa vähintään 2, että mä jään edes voitolle. Voitin vaan 1, tästä tuli takkiin. Mä haluan nyt voittaa edes 1. Nyt lähtee 10, $5 betti taas. 0! Me hävittiin ihan täysin tää. Ei tää voi olla. Mulla on ihan pakko vielä kokeilla 1 kerran. Mikä tää mun tuuri on? En mä voi kaikkia hävitä. Nyt on pakko tulla jo jotain. Miten mulla on näin huono tuuri? 15% chanssi kuitenkin, että kyllä sieltä olisi mahdollisuus ihan helposti saada se 2 noista. Mut ei. Mun on ihan pakko vielä, tiedättekö te, lähteä 1 kerran. Mä haluan sieltä jonkun ison voiton. 0/10. 15% chanssi. Tästä näette ihmiset mun tuurin. Mun ei kannata tota enää pelaa. Sinne meni niinku puolet mun rahoista kerta heitolla. Tää jysähtää 1. No, mä otan siitä. Nyt mä en uskalla laittaa, mä tiedät, se krässää ensimmäiseen 1.3 tai jotain. Aha, 1.8. Mä arvasin tän, mä en sen takia laittanut tähän mitään. Pakko vetää taas sinne vihreäseen, jos se nyt tulis. Sitä ei oo näkynyt koko tänä, siis ihan oikeesti koko tänä aikana, kun mä oon täällä saitilla ollut, niin sitä vihreätä ei oo näkynyt. Jos se nyt tulis, niin mä saatais vähän jotain takas, niin mä uskaltaisin sitten mennä isommalla betillä tonne jonnekin muualle. En mä haluis häviä näitä kaikkia heti tänne. Nyt se vihreä! Taas jäi edelliseen palkkiin. Vielä laitetaan kerran. Sitten mun on kyllä ihan pakko lähteä. Mä en tiedä, että miten mä pystyn enää täältä lähteä nousee, kun mä oon niin paljon häviöllä. No, mitä kipparin tuurilta voi olettaa? Mitään muuta kuin häviimistä. Ei oo totta. Täällä on sen verran hyvä striikki. Me voitais lähteä tähän bettailemaan nyt. Lähetään oikeesti jollain $3 betillä sit. Aha! Nyt feilattiin ja pahasti. Jos tää menee pitkälle, niin toi seuraava räjähtää saman tien käsille. En mä tajunnut ollenkaan, että siellä oli peli käynnissä, mä vaan laitoin. Nyt pitää päästä yli 2. Katsotaan, 1.5, että mä rupeen miettimään, että mitä mä teen. Koska musta tuntuu, että tää räjähtää käsille. Saiks mä ulos? Mitä? Mä otin ne ennen kuin se räjähti! Tää pettas mulle $3 nyt uudestaan tänne. Nyt oli pakko käsauttaa tuolle, ettei mulla kaikki mee. Mä painoin sen 2 jälkeen, mut se bettas mulle uudet. Tiedätte taas, että mikä toi oli. Kipparin tuuri. Mä painoin just täsmälleen silloin sitä. Se muka räjähti ja mä menetin kaiken ja sit tää olisi mennyt pitkälle. Noni. Just otin ulos ennen kuin se bustas. Ai. Lähetään vielä.
Tätä ei saa kyllä boostaa. Mä veikkaan, että tää räjähtää 1.38. Mä otan ulos ja nyt räjähtää. Ei! Tää ei mennyt hyvin, ei olisi pitänyt ottaa ulos. Ei! Tää vaan menee ja menee. Tän jälkeen ei voi todellakaan tulla mitään hyviä. Siis ette oo tosissanne. Tää on nyt tullut kaksi ihan hullua. Noisko ois vetänyt molemmat? Mä en tiedä nyt, et uskallahan mä bettaa tähän. Lähetään $2 bettaa, koska täältä on nyt tullut ihan ok, ettei oo heti kosahtanut tää. Mut nyt kun mä bettaan tähän, niin tää kosahtaa. Mennään 2, jos mennään. 1.7, se olisi ollut hyvä. Nyt otetaan ulos. Vitsi, kun en mennyt sille 3. Ah, sit se jysähti heti. Tää oli hyvä. Otetaan $3 ja mennään 1.5. Mä sellainen rundi. Sinne meni nää äskeiset voitot sitten heti ripperiin. Tähän nää mun rahat sit menikin. Nyt lähdetään 5 nousulla. Ei! Ei! Tää on mun viimeinen betti. Siis mitä täällä tapahtuu? Nyt tää rippas. Nyt kuule... Rest in peace, 30€, näin nopeesti. Tästä tuli taas todistettu, kuin hyvä tää mun tuuri on. Silloin kun mulla on se fiilis, niin silloin täällä ei oo sitä fiilistä. Nyt kun mun loppu rahat, niin sit tää taas lähtee toimii tää. Eikä! Hitatkaa sitä like-buttonia, jos tykkäsitte tästä mun tuurista. Siis tälle ei voi enää mitään muuta kuin nauraa.